Morjesta vaan. Se on taas sen retken aika. Kalenteri näyttää, että ollaan siirrytty syyskuun puolelle, eli virallisesti kesä on takana päin, mutta kelit on edelleen säilynyt kyllä erittäin kesäisenä. Tänäänkin meni taas helleraja tuossa rikki ja aurinko paistaa aivan täydeltä terältä. Kerta kaikki sen upeat olosuhteet. Mä lähdinkin tässä työpäivän jälkeen tänne tuttuakin tutumpiin Porkkalanniemen maisemiin. Vähän tämmöstä lyhyttä yönyliretkeä heittämään. Näistä säistä huolimatta, niin tarkoitus on kuitenkin pikkasen potkasta tätä syyhretkeilykautta liikkeelle. Ja samalla tässä vähän toki katella, että minkälaisia mahdollisia syksyn merkkejä täällä luonnossa jo tällä hetkellä näkyy. Yöllä viilenee toki jonkun verran. Pitäisi olla kuitenkin ihan tyyntä. Eli varmaan aika siisti keli olla tuolla merenrannan tuntumassa. Eipä siis muuta kuin tervetuloa retkelle tälläkin kertaa taas mukaan. Niin kuin mä sanoin, niin nämä Porkkalanniemen maisemat on kyllä tullut tässä vuosien ja vuosikymmentenkin kuluessa niin itselle todella tutuiksi retkeilymaastoiksi. Mulla on jo pelkästään varmaan videoitujakin retkiä täältä semmoinen puolen tusinaa eri aikoina vuotta ja vähän erityyppisellä konseptilla. Tietysti vielä sitä suurempi osa ihan lukuisia muita retkiä yksin ja erinäköisillä kokoonpanoilla. Mutta eihän näihin maisemiin oikein kuitenkaan silleen kyllästy, että on tää nytkin tää avara merimaisemani todella hienon ja rauhallisen, rauhoittavan näköinen. Täällä nyt ollaan rannalla ja kiertelen tässä vähän ja katon, että löysinkö mä ton riipparin kuitenkin ensimmäisenä pystyyn ja sitten rupesin sapuskahommiin. Tosi kuuma tässä vielä on, että kello, no ei se nyt ole kuin 5 vasta, että on tässä iltaa jäljellä, että mitään hätää ja hoppua ei sen puoleen kylläkään ole. Välillä on ihan mukava tehdä tämmöisiä retkiä, missä kävelyä ei ole juuri mitään, että tännekin on semmoinen kilometrin kävely tuosta parkkipaikalta tänne niemeen. Ja no täällä tietysti helposti tulee kyllä jonkun verran vielä lisää, että mä tulin tänne ikään kuin maantereelta katsottuna oikeaan laitaan tätä rantaa ja lähden tästä sitten menemään tuonne kohti tota ihan kärkeä eli Pampskaattania.
mä melkein aina laitan ton leirin ensin pystyyn ennen kuin rupeen ruoanlaittopuulia, jos ei ole ihan huutava nälkä, mutta tuossa oli tuossa niin sanotulle pääkallioilla niin jonkun verrankin porukkaa. En ole ainoa, joka tätä hienoa kesästä syysiltaa on tullut tänne rannalle ihailemaan, vaikkei näyttänytkään nyt muita yöpyjän varusteilla olevia vielä tuossa olevan. Tulin tänne ihan tän Pampskaattanin niemen kärkeen. Taidan tehdä tässä nyt seuraavaksi kuitenkin sen illallisruuan ja sit lähtee valumaan pikkuhiljaa tonne lähemmäs tuota tulipaikkaa, missä on sit niitä yöpymiseen soveltuja puustoja. Tai no olisi niitä nyt täälläkin, mutta ei nyt ehkä tänne viitti kuitenkaan näin kauas tuosta merikotkasta lähteä sitten leiriä pystyttämään. Tää on vielä tälleen vähän ylhäällä, niin täältä on kyllä tuonne merelle varmaan parhaat näköalat, mitä täältä nyt löytyy. Tämmöstä tällä kertaa. Paistan pikkasen tuossa pannulla tommosia vuohenjuustosta tehtyjä kiekkoja. Lämäsen ne sitten tuommoisten kaurapalojen väliin. Ilmakuivatun kinkun ja tuommoisen suippopaprikan kera. Sovitaanko nyt niin, ettei jäitä tästäkään mitään tyylipisteitä. Maku ratkaisee.
teen vielä tässä pannulla jälkiruoksi tämmöstä omenasuklaapaistosta. Meillä on tullut nyt tosi paljon omenoita, tai niitä on vissiin tullut yleisestikin. Ja otin siitä sitten parit kappaleet tänne retkellekin mukaan. Olen tätä joskus tehnyt silleen, että paistaa ensin vuodessa vähän noita omenalohkoja ja sitten rouhii sinne sekaan tuommoista tummaa pähkinäsuklaata, hasselpähkinäsuklaata ja sitten vähän vielä huljuttelee tuossa pannulla, niin siitä tulee aika hyvää. Veneitä vielä jonkun verran liikkuu, niin purjeveneitä, kun moottoriveneitäkin, niin purjeveneitä taitaa mennä kyllä moottorilla tällä hetkellä sekin, koska ei tuolla paljon tuule. Se on semmoinen vajaa 1,5 tuntia tuohon virallisen auringon laskuun ja siitä nyt menee vielä sitten reilu 1,5 tuntia ennen kuin alkaa selkeämmin hämärtää. Vähän aikaa mä nyt vaan istuskelen tässä kärjessä ja sitten mä lähden marssiin tonne etsimään sitä riipparin paikkaa. Puolnaamaa suklaas kyllä. Tämä äänimaailma on täällä nyt niin totaalisen erilainen, kun miettii, jos tässä samassa paikassa seisoskelisi tai istuskelisi toukokuulla, niin haahkojen jatkuva poputus kuulus tuosta ihan vierestä ja tiirat ja lokit huutais kilpaa. Nyt tuolla huutaa vissiin palokärki, varpushaukka tuosta kaarto heti kun tulin niin yli, mutta aika hiljaista on muuten kyllä lintumaailman meininki. Jonkun yksittäisen merimetson on nähnyt tuosta ohi lentävä. Samaskin paikassa voi kyllä tavoittaa niin erilaisen fiiliksen eri vuoden aikoina.
Nyt alkaa saada tää aurinko tämmöstä aika hienoa kullanväristä sävyä tässä. Tosi kuuma täällä vieläkin on, vaikkei tästä ole tunti, vajaa tunti siihen, kun aurinko virallisesti laskee. Se varmaan täällä laskee aika lailla just siihen aikaan, koska näkyy niin kauas tuonne horisonttiin. Nyt vaan etsimään leiripaikkaa. Tässä olisi tämä nyt. Tarpin suhteen on vähän kahden vaiheella, että laitanko vai en. Sadetta ei kyllä varmaan tuo, mutta ehkä se vähän heijastaa tuota lämpöä tuolta sitten nukkuessa. Mä sen varmaan tuohon virittän kuitenkin. Joo. Tehdään näin. Tuli kireä spurtti tuonne rantaan, kun tuo aurinko sitten kun se rupesi laskee, niin se loppu liuku olikin aika nopea. Hieno, upea punainen. Se ei yleensä kuviin tai videolle tule ihan samanvärisinä kuin mitä sen silmä näkee, mutta tosi hieno punainen mollukka laski tuonne horisonttiin. Huhhuh. Sainkin puuhun kiinni tämän täältä etupuolelta, etuoven puolelta tämän tarpin, niin nyt tässä on paljon paremmin tilaa liikkua. Pikkasen ehkä kapeeseen puun väliin tuli laitettu tuo riippari. Huomasin sen viimeistään siinä vaiheessa, kun laittoi tuota tarppia, mutta kyllä mä nyt tuossa pärjään yhden esiin mitään. Täytyy varmaan vetää noin housunpuntit kiinni näihin sortseihin, kun alkaa hyttyset pyöriä tässä. Meinasin jo, että mä ottaisin tuon hyttysverkon tästä riipparista veiksi, mutta enpä taida tehdäkään sitä kyllä.
sillä, että täällä on kesäisen lämmintä, niin silloin tietysti se hintalappu, että täällä on myöskin aika kesäisen paljon tätä hyttystä. Heti kun aurinko laski, niin alkoi tosi kova ininä tuossa korvan juuressa. Hetken kun pysähtyi kuvaamaan, niin jo alkaa kutittaa tuolta selästä tai jostain. Noin puntit auttaa tuohon jalkapuoleen, mutta yläroppaan niin on vaan tuommoinen villapaita ja täällä on kyllä vielä liian kuuma sille. Nyt mun täytyisi oikeastaan sitten päättää, että yritänkö mä tuossa yöllä kuvata tuota tähtitaivasta vaiko en. Se sitten vie viimeisetkin yhtenäisemmät yöunet tältä yöltä, mutta toisaalta niin täällä on nyt aika unelmakelit kyllä siihen liittyen. Kyllä mä varaudun, mä otin semmoisen valovoimaisen laajakulman kyllä mukaan, että tässä olisi nyt niin kuin sitten semmoinen parisen tuntia aikaa, kello tulee 9, niin nukkua, että toi niin sanottu astronominen hämärä, jolloin tähti taivas kunnolla näkyy ja taivas ei ole enää auringonlaskun jälkeen vaalea, niin se tulee vasta 11 maissa. Eli tässä voisi nyt niin kuin sit ottaa parin tunnin tirsat ja sitten herätä siinä tunti ennen puolta yötä, niin joskus aikaa kuvaamaan tuota tähti taivasta. Mä nyt luulen, että kyllä mä varmaan sen kuitenkin sitten teen. Ja vaikka jos sattuu, että on hyvä sunes, niin voi olla, että on tosi nihkeä nousta. Ja katsotaan nyt sitten hyvin sitä aamulla, että kuinka tässä kävi. Mutta varmuuden vuoksi toivottelen tässä nyt hyvät yöt. Ja jos ei yöllä jatketa, niin jatketaan sitten aamulla. Kyllä mä nyt nousin pikkasen kuvaamaan. On tää kyllä upea, kun näkee ton linnunradan ihan paljaallakin silmällä, kun vähän aikaa on lamppu kiinni, niin silmä tottuu hämärään. Sen verran vaan tuota kastetta tässä ilmassa jo, että meinaa toi linssi huurtua, ettei oikein pysty mitään kuvasarjoja ottamaan tai se vetää jo siinä puolivälissä. Niin huurteeseen, että täytyy nenäilon pyyhkiä vähän väljästä kuivaksi. Mutta joo, katsotaan nyt mitä tästä tulee, mutta on tää tämmösen kirkkaan tähtitaivaan alla ja jo pelkästään kuljeskelukin, niin aika tunnelmallista meininkiä. Huomenta uuteen aamuun. Nousin tässä suurin piirtein auringon kanssa yhtä jalkaa ylös. Ja tulin tähän rantakalliolle, niin aamupalan teko ihan ensimmäisenä. Kävin vilkaisemassa tuolta takaa tuolta Merikotkan tulipaikalta, niin siellä olisi nyt ollut kyllä puutakin. Meinasin, että keittäisikö nuo kahvivedet siinä nuotiolla, mutta mulla ei ole mitään muuta nyt semmoista tulilla kokattavaa, niin mä ajattelin, että tässä on kuitenkin niin hienot nämä maisemat tässä rannassa, niin tulin sitten tähän ja säästin puut enemmän tarvitseville. Seesteinen aamu. Meillä on kauempana näkee tuommoista auteretta tai sumua, ohutta sumua tuolla merellä, mutta ei tässä mikään semmoinen hernerokkasumu nyt ole, että pienen pieni viritas kuitenkin käy, niin sekin voi olla, että se
just reittää siihen, että se vähän pyyhkäisee noita isompia usvia pois. Jees, mutta mä teen ne loput leivät, mitä mulla jäi eiliseltä, niin ne ja vähän jogurttia, niin siitä tietysti kahvin säästämänä, niin toi homma käynti. Menee taas tämmösen hehkuttamisen puolelle, mutta tää aamu hetki, kun ensimmäiset auringon säteet osuu tonne saariin, tuot meren kuin metsän takaa, niin se tunnelma on vaan jotenkin todella hieno. Siinä ne tulee mieleen, että kyllä se kannatti herätä. Hyttyset iskee kyllä kiinni, niin kuin olisi kesän viimeinen ruokatarjoilu kyseessä. No, niin se tietysti monelle onkin. Iskee tänne kulmakarvoihinkin, joka paikkaa tänne korvan taakse. Ja todella jotenkin kärkkäitä nyt vielä iskemään. Mietin vielä, kun mä istuskelin riipparin reunalle eilen nukkumaan mennessä, niin sitä tähtitaivaskuvaushommaa. Ja kyllä mä sitten laitoin kuitenkin 19 siinä herätykseen ja olinkin torkahtanut sen verran, että se oikeasti mut herätti. Hienon näköinen se kyllä on se taivas tässä, kun ei ole noita valosaasteita, niin kun malttaa hetki aikaa olla ilman tuota otsalampun valoa, niin näkee paljaallakin silmällä aika hyvin esimerkiksi tuon linnunradan, kun se kaartaa tuosta suoraan pään yläpuolelta. Tämä ihan rannan lähiosa on vielä käytännössä tyyntä, mutta sitten tuolla vähänkin kauempana niin on tuo pinta jo rikki, että siellä pikkasen aamutuuli viriää. Muutamaa ylilentänyttä lentokonetta lukuun ottamatta, niin hiljasta tässä on ollut. Tulin tähän rantaan, katselin näitä maisemia ja yhtäkkiä rupesin kiinnittää huomioon, kun toi veden pinta silleen kummallisesti kupli. Ihan niin kuin olisi tullut sadepisaroita tai jotain, mutta sitten kun tulin vähän lähemmäs, niin huomasin, että tämähän on ihan täynnä, siis aivan kerta kaikkiaan täynnä näitä korvameduusoja. Onpa huiman näköinen.
tämä korvameduuseen parveilu, niin jo johti nyt kyllä siihen, että tuo loppukahvi pääsi jäähtymään, mutta ei se nyt mitään, kyllä mä sitä jo pari kuppia siinä ehdin juodakin. Tämä on nyt taas tosi hyvä esimerkki kyllä semmoisesta jutusta, mitä ylläreitä tämä luonto vaan välillä tarjoaa. Ei mulla ainakaan ole eväitä suunnitella tämmöistä, että justiin tässä syyskuun 6. päivän aamuna niin tämmöinen meduusaparvi täältä rannasta löytyy. Kyllähän näitä välillä, tosi yleensä kyllä mun mielestä myöhemmin syksyllä, niin on rannoille ajautunut, mutta mä en ole kyllä ikinä nähnyt, siis en lähellekään tämmöistä määrää. Näitä on aivan täynnä tämä yksi pieni tämmöinen kivenkolo, mikä tähän on muodostunut, mutta on niitä vielä sitten tässä rantaa molempiin suuntiin, niin aika paljon. On tosi hauskan näköistä. Kiertelin tuossa rannassa ja tässä kalliometsässä vielä kameran kanssa jonkun aikaa. Ykköstavoitteena oli löytää semmoinen täydellinen pyöreä iso hämähäkinverkko. Pikkasen aamukastetta ja arkkitehti itse iso pulle ja ristihämähäkki siellä keskellä. Auringonsäteet osuu sillä lailla etuviistosta vähän metsän läpi suodattuen ja taustalle saa tumman varjosan metsän, niin ai että. No, se jäi nyt haaveeksi. Ihan mukavia verkkoja tuolta kyllä löytyi, mutta ihan semmoista niin kuin täydellistä, mitä tavoittelin, niin mielessäni niin semmoista ei löytynyt. Kävin muuten tuota rantaakin pitkin jonkun matkaa, niin ei noita meduusoja joka paikassa tuossa ole, ei ainakaan yhtä paljon, ja osassa kohtia niin ei ollut ollenkaan, että tavallaan kävi tuuri, että mä just tohon otin ton aamupalapaikan ja satuin menee siitä siihen rantaan sen kahvikuksan kanssa, niin osui sekin melkoisen näyttävä tapahtuma sitten silmien eteen. Mut nythän tässä alkaa olla aamutoimet tehty, niin rupeen purkaan tätä leiriä tästä ja alkaa sitten jo vähitellen lähestyä tämä reissu niitä paljon puhuttuja kalkkiviivoja.
jos oli se meduusojen massaesiintyminen vaikuttava, niin just äsken kun tulin tähän rantaan, niin alkoi kuulee ihan hirvittävä läiske ja läpse. Tuolta tuli rannan suuntaisesti siis todella valtava parvi noita merimetsoja. Koko ajan joku nousi, joku laskeutui ja sukelteli tuosta kalaa ja se parvi pyöri tuossa ja sitten se jatkoi tuonne tuon Vamskaattanin niemen toiselle puolelle. Se on kans pakko sanoa, että en ole kyllä todellakaan nähnyt noin paljon merimetsoja kerralla. Kyllä niitä tosi paljon on sit kun niitä on. Jätin tonne ton tarpin vielä vähän auringossa kuivumaan. Se oli aika märkä, niin olisi vähän miellyttävämpi pakata, kun ei tarvisi ihan niin märkänä sitä rullata kasaan. Muutoin niin leiri on jo pistettykin tässä nippuun, niin saman voi tehdä tälle retkelle. Hyvihän tässä saatiin potkastua syyslukukausi retkeilyn osalta liikkeelle. Hyvät suorastaan loistokelit ja mukava, erittäin lepposa, rento reissu. Hyvin vähän kävelyä, enemmänkin oleskelua ja nautiskelua. Tykkäsin kyllä. Kiitokset, kun katsoit mukana ja toivottavasti viihdyit myös tämän videon parissa. Jatketaan syyretkiä taas sitten jossain muualla. Uusien seikkailujen äärellä. Porkkalan niemeltäni minä sanon, että morjens.